Ja moros on BG. Tänään taas. Nyt oletan, että kaikilla on tullut lomaa, ainakin tänään kaikista kouluista sun muista valmistunut, niin onnea vaan kaikille. Ja nyt olisi semmoisen ilmoitusvideo, että mä tuun tekemään kesän aikana aktiivisesti videoita, ainakin 2 videoa viikossa, mä lupaan. Voitte unsubata mut, jos en lupaa lupaustani. Niin. Ei tässä oikein muuta. Niin ja videoihin on tullut hetken aikaa ja videot on kadonnut siksi, koska mä en laittanut pari BF4 videoon musiikin tekijänoikeuksia, niin mä otin ne pois siksi, koska mä en halua nyt mun YouTube-tili esimerkiksi jäädytetään, poistetaan, että mä voin enää tehdä teille videoita. Niin siksi, jos ootte huomannut. Mut joo, hyvää kesälomaa kaikille. Moro!